Pikku lauantaita vaan. Mitäs se posti toi luukusta? Postipaketti tippui luukusta. Mitähän tämä on syönyt? Katsotaanpas. Mitä se on syönyt? Mitä täällä on? Mitähän täällä on? Jaas. Aha, täällä on näytönsuojalasi. Jaahas, tutkitaas. Johan on hyvin pakattu. No onhan hyvin pakattu. Pitää olla 10 muovissa ja pahvissa. Joo, tämmönen. Tämmönen. Siinä on peksejä. Pantserin lasi. Miten sitä aukeaa? Tästä vaan noin. No nyt se meni sinne. Nyt se tippui lattialle. Tälläin. Minkäs värisen ne lähetti? Tää lähti kultasen, vaikka mä pyysin perkele hopeen väriä, vai onkohan tää se sama? En tiiä. Mut joo, katsotaas mahtuuko se tän kanssa. Mitäs täällä muuta on? Puhdistusliina. Mitä muuta täällä on? Tommonenkin on. Mikä tää on? Joku tarrasysteemi. Joo, katsotaas. Mitenkä se mahtuu. Putsaamme näytön. Huolellisesti. Noin. Sitten laitamme kuoren paikalleen, jos saamme. Tässä on tämmönen liimapinta näköjään. Osaammeko me laittaa tämän? Ettei tulisi pahemmin jälkiä. Tarkkaa hommaa. Rähmäkäpälöillä laitella. Tarkkaa hommaa. Perkeleessä ei mennyt ihan kohilleen. Ei mennyt ihan kohilleen. No niin, nyt se on paikallaan. Aika hyvin se osui vissiin kohdalleen. Aika hyvin. Hyvin peittää lasin. Eikä jäänyt. Vai jääkö tonne perkele yksi roska väliin? No jäihän sinne säätänä.
Se näis on perkele, kun jää tuo roska väliin. Joo, siinä se nyt on paikallaan suht koht. Suht koht pitäis olla, hyvin peilaa. Joo, ihan siisti kalvo. Hyvin istuu, kun varvas laittaa. Nyt ei jäänyt. Kas se siinä on? Nyt ei jäänyt. No tossa on yksi pien roska vielä. Ei haittaa. Ei se näy kuin vaaleet pohjaa vasten. Annetaan olla, sinne tulee herkästi lisää roskia tältä saatanan pöllykämpästä. Nyt se on paikallaan. Joo. Ei sitä roskaa sieltä edes näe, kun yleensä tummaa tulee käytettyä. Joo, nyt on jonkunlaan lasisuoja tässä. Sitten kokeillaan, saadaanko se tänne hienoon koteloon takaisin. Pitäis mahtua ihan tänne. Noin, hienosti. Hienosti mahtu. Näin. Pysyy siellä paikallaan. Ettei lähde irti. Noin. Sinne mahtu. Tätäs vielä. Eiköhän se siellä ole. Joo, sit toi vielä laitetaan takaisin tänne taakse. Näin. Nyt on puhelin suojattu. Eiköhän se siellä pysy tuo lasikalvo tuolla. Joo. Tällästä. Hyvä teline, kun tässä on tämmönen näin sen saa tolleen. Tommonen lipsutin tuolla. Seisontatuki. Joo. No niin, nyt on puhelin suojattu. Että näihin kuviin.